Moikka! Ja mä tein vähän oudomman videon. Tai no oudon. Tämmösen Slaysien kilpavideon. Ja siis tämä poni on uusi. Ja toi palkintokin on uusi. Mä sain sen tänään, koska tänään on mun synttärit. Ja no, mä tein semmoisen huoneen esittelyvideon, mutta sit se meni ihan pieleen ja mä en saanut sitä enää. Tai ei se mennyt pieleen, mutta mä en saanut sitä ladattua. Joten mä tein sitten tämmösen. Ja jos te haluatte Linnanmäki-videon, niin tykätkää tästä videosta. Mut se olis moikka!